Tässäpä olisi nyt se toinen. Täydellisesti läpikäytynä. Ja näin kommesti se toimii. Tuosta vaan virrat päälle. Hehku lähtee päälle. Puhallin lähtee päälle. Polttoainepumppu lähtee päälle. Noin, liekki sytty. Hehku toimii vielä. Kuten huomaa, niin ei savuta ollenkaan. Noin, nyt se toimii täydellä teholla. Pata alkaa pikkuhiljaa kuumentumaan ja hehkumaan. Oikein kunnon kirkkaanpunaisena. Näin nätisti tämä toimii. Sitten vaan kun halutaan sammuttaa, niin tuo hoppille. Laite sitä pikkuhiljaa rupeaa jäähyttelemään itseensä. Liekki pallaa vielä, koska järjestelmässä on bensaa. Tästä se sitten sammuu pikkuhiljaa itseksi.